Ni uurastaan, estoy suota provatsen. Suusan sen jää. Igiltä voi. Sätä aiskon syödä uurastaa. Suu. Ango il borrego sta a me non costare. Ánimo Xavi, venga Xavi, Nervioso sinä. Joo, se nimi näyttää tänne. Ota legote, legote. Nyt tässä asiakkaalle tähän. Siinä ei ole legote. Ai, se resko. Cosa è più duro a scuola. Sì, dai, scuola. Hostia. Pero esto vamos. Es el mejor, es el mejor.
Obviamente. Vai voltar. Falta 48, 42. No.